Ne. Oltiin virkavussa. Tupakaveri kohta tulossa lomilta. Punkka numero 1. Näyttää ihan normaalilta, ei sitä välttämättä ole. Käännetty ympäri. Kyllä. Punkka numero 2. Myös näyttää hyvin normaalilta, ehkä vähän paksunlainen. Sulla on pari morttisäkkiä sisällä, varmaan erittäin pehmeä nukkua tässä. Pojat kuitenkin tulee yöllä 12 takas. 3. punkka. Se ehkä näette, pientä moukkua olemassa. Siellä on siivouslasta jekkulangalla kiinnitettynä. Erittäin hyvä nukkua myös siinä. Punkka numero 4. Kuka ei huomaa mitään eroa. Mutta missä on päätyseinä? Ei näy, ei näy. Siinä se on. Ja viimeinen punkka. Ehkä paras kaikista. Kaveri tulee lomilta. Punkka on vähän ilmassa. Sitten kaapin päällä pari vesitörppää. Se on mukava, kun tulee yöllä lomilta, aukaisee kaapin ja pari litraa vettä kaatuu päälle. Konajäyniä. Olis kannattanut jäädä virka-apuun.